Kulunut vuosi on ollut vauhdikas ja antoisa, ja siitä suuri kiitos kuuluu teille kaikille. Nyt on kuitenkin aika pysähtyä ja juhlistaa vuoden päätöstä. Rauhoittukaamme siis Lemmy Kilmisterin syntymäpäivän viettoon ja siirtäkäämme arkihuolet mappi ööhön. Osakeyhtiö Botne toivottaa kaikille oikein hyvää joulua ja menestyksekästä uutta vuotta. The past year has been both busy and rewarding, and for that, we extend our heartfelt thanks to all of you. Now, it's time to pause and celebrate the end of the year. Let us honor Lemmy Kilmister's birthday and file away our everyday worries to the completed folder. Wishing you all a Merry Christmas and a successful New Year from Botne Lered. Det gångna året har varit både intensivt och givande, och för det vill vi tacka er alla. Nu är det dags att stanna upp och fira årets slut. Låt oss fira Lemmy Kilmisters födelsedag och lägga vardagsbekymren i arkivet. God jul och ett framgångsrikt nytt år önskar Botne AB.